Eräänä kauniina päivänä Ben perheen isä oli torilla ostamassa kasviksia perheen päälliselle. Ei seiskaa! Huusi Pai perheen pieni, kun Ben tuli sisälle taloon. Syömään! Huusi Mona perheen äiti. Oli kesäkuun kirkas keskipäivä. Vuosi 1873. Ruokailun jälkeen perhe päätti lähteä yhdessä torille. Torilla oli kauhea hälinä, Mitä täällä tapahtuu? kysyi Ben. Kaikki sipottelivat ja tuijottivat heitä. Yksi kasviksien myyjä oli Monan kaveri ja he kysyivät häneltä. Terve Lotta, miksi kaikki tuottavat meitä ja pahtelevat? Teidän isoisä on kuollut ruttoon. Musta sulma oli yleinen sairaus keskiajalla. Se levisi Eurooppaan vuosina 1347-1352. Ei ole aivan tarkkaa selitystä, mistä 1300-luvun epidemia lähti, mutta luultavasti Kiinasta. Italiasta rutto levisi myötäpäivään ympäri Eurooppaan, esim. Ranskaan, Espanjaan, Saksaan ja Suomeen. 1896 ruttoon löydettiin lääke. Ben lohdutti Monaa. Älä sure, Mona. No, ei minua kiinnostanut enää mikään, mennään kotiin. Koko perhe lähti kotiin. Perheen kotiovelle oli tullut kirje. Kirjeessä luki: Hyvät perheen miehet, on aika lähteä sotimaan ruotsalaisia vastaan vuosikymmeniä jatkuneeseen sotaan. Ilmoittautukaa papistolle tämän päivän aikana. Tee papisto. Voi ei, minä joudun sotaan. Isä, etkö voi olla menemättä sotaan? Minun on pakko, muuten joudun vankilaan. Isä sanoi ja istahti tuvan penkille. No, mutta isänmaan puolesta mennään kirkkoon ja viedään samalla papistolla suostumus. Okei, minä tulen mukaan. Ei naiset saa osallistua, liian vaarallista. Ben totesi. Monalla oli suunnitelma. Hän liikkasi ihanan pitkät vaaleat hiuksensa pois, koska hän haluaa sotaan ja muuttuu mieheksi. Oli yö. Yksi oli vain hereillä. Se oli Mona. Hän aikoi ryhtyä mieheksi. Hän lähtisi aikaisin aamulla muita edellä ja jätti viestin pöydälle. Huomenta lähdin aikaisin kirkkoon. Tee Mona. Mitä, minne se lähti? Pai kysyi, kun Ben näytti epäröivän. Äiti lähti kirkkoon ja minä lähden sotaan. Minä vien sinut mummosi luo täksi päiväksi. Okei. Pai sanoi. Ja niin he lähti matkaan. Hei hei poikani, nähdään pian. Moikka isä. Satamassa kokoontui suuri armeija sotanlähtiöitä. No niin, lähdetään sotimaan. Ettekö ole kuullut suurta uutista? Ben totesi. Naapurin ukko kertoi, että Pähkinäsaaren rauha on sovittu. Ben jatkoi. Ei tarvitse lähteä sotaan, mutta rutto on vielä harminamme. Totesi Ben. Nyt mä ymmärsin. Niin.